Se on vaalipäivä taas, näitä jumalalta näitä vaaleja, mutta niin tämä on meikäläisen kannalta niin ei Brexitille. Käynpä äänestämässä. Siinä on nimilista on vielä tyhjä. Se on vaalisalaisuus, mitä äänestettiin. Sehän oli Suomen aika, että no niin, lähdetäänpä saunan lämmitykseen ja sen semmoista. Tämähän on Alakkula. Ruottalaiset sanoo Alkylleniksi. Me sanotaan Alakkulaksi.